7 kärkkäri toimisi on täysin 100% ja muutama juoksu pysähtyy sinne mainosaitoon. Nyt varmaan Jamo joutuu niitä siirtelemään sitten siellä seuraavaan pelin pois, ettei ole tiellä. No voi olla, että Jamolla jää ne siirtämättä, mutta no kunnan miehet vois laittaa Askon, Timo ja Hemmo hommiin vähän Lapiolla kaivelemaan kukkulaa matalimmaksi. Niin että sieltä menee sitten seuraava kerran. No juuri näin. Minkälaisena näet sinä tämän pelin kamppailun? No, sanotaanko näin, että lähtökohta oli ehdottomasti se, että 3 pinnaa otettavaa ja sitä kautta ehkä pientä puristusta oli mailanvarjassa taas alussa ennen kuin saatiin ne muutamat vapauttavat juoksut. Ulkopeli meillä on hyvällä mallilla ja muutamat pikkuvirheet, mitä oli, niitä tulee aina. Mutta tyylipisteitä kun ei lasketa, niin erittäin tasapainoinen hyvä ottelu ja se tavoite saavutettiin 3 pistettä. Niin Puijo sai siinä hyvin rakennettua kuitenkin tilanne ottelun alussa, kun tilanne oli 0-0 ja olisi periaatteessa voinut ottaa avausjuoksinkin, mutta he ei tänään siinä onnistuneet. No joo, kyllä. Niin kuin sanoin tuossa ja varmaan Mikkokin saattoi mainita, että ulkopeli on ollut monta ottelua hyvällä tasolla ja se on semmoinen kivijalka, mihin me luotetaan. Ja tänäänkin tosissaan, jos ne läpilyönnit olisi tuottanut tulosta, niin tulos olisi saattanut tai peli aueta vielä paremmin ja lukemat olla paljon rumeimmat, mutta se on tällaista ja voitto on se tärkeä asia. Ja niin tänäänkin hieno katsomäärä 1815, viistänä lippu kotikentällä vastassa ja varmasti lomalaisia paljon paikalla. Miten pelaaja syttyy silloin, kun katsomassa on paljon ihmisiä? No kyllä ensinnäkin tämä keli sytyttää, se on jo ihan selvä asia, että ensimmäinen kunnon lyöntikeli, pallo liikkui kovasti ja sitä kautta noitakin läpilyötejä saatiin tuossa. Ja sitä kautta sitten, kun yleisö syttyy mukaan siihen lämpöön ja tuo se oman tunnelman, niin se on erittäin suuri asia meille pelaajille. Yleisö elää mukana ja sitä on runsaan joukko aina paikalla. Kiitoksia Jani, onneksi olkoon loistavasta pelistä. Kiitos. Ja Jani ei myös apuudet, oliko lehdistöllä kysymyksiä? Joo, että meillä on 2 sellaista pahaa tappia ollut, nurmopeli ja sitten tämä tahkopeli, että mihin ollaan latauduttu kunnolla ja siis vähän kovempi ja parempi valmistautuminen, miten normaalisti runkosarjan peleihin ja niistä kummankin hallinnan kautta hävityt pelit, niin lähtökohdat oli vaaralliset peli, että selkeästi niin se peli niin söi siellä ja sitten tässä vähän karmaa tämän tuurin kanssa on, että sanotaan, että 10 juoksua meni sieltä mainosaation kautta, että, mutta kyllä nämä koittelee, mutta ihan tärkeät 3 pistettä. Minkälaisena näet Puijon tänä päivänä? No, Puijo on pelannut meitä vastaan silleen, että ei ne Räpylästä ole hirveästi kyllä meitä vastaan antanut, että Kouvola vastaan taisi olla 5 harhaheittoa, mutta meitä vastaan hyvin pysynyt, mutta parempi tämä näin on. Mitenkä se oma joukko-ohjelma jatkuu tästä eteenpäin? No nyt meillä on vapaa viikonloppu tuossa, että huomenna reinataan ja sunnuntaina vähän voimaa ja maanantaina ottelun valmistava reini, niin sitten lippua vastaan kotiin. Kiitoksia. Kiitos. Niin Jamo heitti sitä mainoksi, mutta entäs sitten tilaisuuden loppuun. Tätä Mikko, niin...